moi. Budjettiriihi tuli ja meni ja jälkipuinti jatkuu. Kokoomus voi olla tosi tyytyväinen talouden isoon kuvaan. Kun tänä vuonna valtio ottaa velkaa yli 5 miljardia, niin ensi vuonna alle 3 miljardia. Ennen kaikkea veroratkaisu oli mielestämme järkevä. Toisin sanoen kevennämme työnteon verotusta, siirrämme sitä haittojen verottamiseen, kuten alkoholin ja tupakan verottamiseen. Tällä ratkaisulla, jolla siis estetään työnteon verotuksen kiristyminen ensi vuonna, tällä ratkaisulla myös toivottavasti pohjustetaan sitä, että tulee maltilliset palkkaratkaisut, joka tukee kilpailukykyä ja sitä kautta työllisyyttä ja hyvinvointia yhteiskunnassamme. Erityisenä kysymyksenä mainitsen vielä perhevapaa-uudistuksen. On todella tärkeää, että tässä päästään eteenpäin. Ja lähtökohtana meille lainsäätäjinä voi olla vain se, että pyrimme edistämään naisten ja miesten tasa-arvoa työelämässä, naisten työmarkkina-aseman kohentumista. Totta kai jokainen perhe tekee omat yksilölliset ratkaisunsa, siihen emme puutu, mutta yhteiskunnallisena päättäjinä meillä ei voi olla mitään muuta lähtökohtaa kuin naisten ja miesten tasa-arvon vahvistaminen. Yksi erityiskysymys viime päivien keskustelussa on ollut julkisen sektorin lomarahaleikkaus ja sen mahdollinen peruuttaminen. On ehkä hyvä nyt palauttaa kaikkien mieliin kaksi asiaa. Yksi. Lomarahaleikkaus ei ollut hallituksen ratkaisu, vaan se oli työmarkkinaosapuolten ratkaisu. Hallitus edellytti tiettyjä vaikutuksia ja esimerkiksi minulle henkilökohtaisesti olisi sopinut erinomaisen paljon paremmin sellainen tasapuolinen ratkaisu, jossa myös yksityisen sektorin lomarahoja olisi leikattu, eikä vain julkisen sektorin, jossa on paljon pienipalkkaisia naisia töissä. Mutta työmarkkinajärjestöt päättivät toisin. Toinen fakta on se, että vain vasemmistoliitto oli rehellinen siinä, että se vastusti kikyä. Sen sijaan demarit ja vihreät esimerkiksi, jotka nyt huutavat kikyä vastaan, ne olivat hyväksymässä kilpailukykysopimuksen. Ovat nyt sitten tulleet katuma päälle. Ja sitten on valitettavasti jälleen kerran korjattava vihreiden ja vasemmistoliiton turvapaikkapolitiikkaan liittyviä valheita. Kokoomus ei ole kriminalisoimassa kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneiden, eli laittomasti maahan jääneiden ihmisten auttamista. Auttaminen perustuu lähimmäisen rakkauteen, on inhimillistä toimintaa, ja tätä auttamista, majoituksen tarjoamista, ruoan tarjoamista, muunlaista inhimillistä auttamista kukaan kokoomuksessa ei ole kriminalisoimassa. Se, mistä on ollut kyse, on siitä, että jos nämä auttavat tahot omin tietoisin, aktiivisin toimin pyrkivät estämään, harhaanjohtamaan poliisia, joka täyttää omaa virkatehtäväänsä käännyttämisessä. Siitä on kyse, sen selvittämisestä. Onko siinä tilaa uudelle kriminalisoinnille, on hyvä kysymys, koska jo nykyisin avunantosäännösten tai niskottelusäännösten perusteella näihin ehkä voitaisiin puuttua. Ja sitten Touko Aallon oikein taas kukkanen. Hän sanoi, että näiden laittomasti maassa olevien joukossa on paljon niitä, jotka kyllä vapaaehtoisesti palaisivat, mutta kun he eivät saa sellaisia matkustusasiakirjoja ja muita dokumentteja, että pystyisivät palaamaan, vaikka haluavat. No tämä on ihan puppua ja huuhaata. Meillä ei ole sellaisia Irakista, Afganistanista, Somaliasta, Syyriasta tai muualta tulleita, jotka vapaaehtoisesti olisivat valmiita palaamaan, mutta jotka eivät voi palata, koska heillä ei ole dokumentteja. Tällaisia ei ole. Jokainen vapaaehtoisesti palaava voi palata. Ja sitä paitsi meidän laki on jo nyt sellainen, että jos tällaisia olisi, että he eivät voi palata itsestään riippumattomista syistä, kun eivät saa dokumentteja, niin nykyinen laki jo on sellainen, jos Touko Aalto olisi viittynyt lakikirjaa vilkasta, että näiden ihmisille voidaan antaa tilapäinen oleskelulupa. Se tällä kertaa.